Pöydiksi ja Pekka-pödin sähläykset, joulukuusi. Avaa ovi, Ritva, täällä on Pöydis ja Pekka-pöd. Oletpa kaunis tänään, Ritva. Ostaisitteko yhtä kauniin kuusen? Oletpa muuttunut viime käynnin jälkeen. En minä ole Ritva, enkä aio ostaa teiltä yhtään mitään. Mutta tämä on ainutlaatuinen kuusi. Lisäksi hinta on vain 300 €. Kaupan päälle saatte sukkani. Pertti, mihin kuusi on kadonnut takapihalta? Meillä kahdellaan tehomilla. Taitaakin olla läppinsä pelissä. Kuusi ei ollut teidän. Se ei ollut kiinni talossa. Minä teen teistä pipareita. En olekaan saanut pipareita 2 tuntiin. Ai! Ai. Lähdetään, Pekka-pöd. Tuossa talossa asuu tärähtänyttä väkeä. Minä en ymmärrä tuon talon naisia. Joo, jättäkääpä se kuusi tänne. Se on meidän omaisuutta.